mennään heti asiaan ja mennään tuohon edelliseen Montenegro-otteluun, joka oli ottelukuvaltaan ennakoitu, eli Suomi kontrolloi ja naapuri oli tullut hakemaan tasapelipistettä. Tuo teidän 3-4-3 muotoja, keskikaistoja pitkin hyökkääminen oli mielenkiintoinen vimahde. Palloteven katsojille, miten te siihen päädytte? Oliko siinä ajatuksena vaan se, että saadaan pukki ja pohjapallo yhtä aikaa kentällä? Niin kuin aikaisemminkin me ollaan tehty sitä, että kyllä me peilataan sitä meidän muotoa, miten me puolustetaan ja miten me hyökätään, niin vähän vastustajan mukaan. Että nyt oli tuo 3-4-3 varsinkin siihen korkeaseen prässiin, niin se toimi muotona erinomaisesti. Ja kun oli vielä tiedossa se, että Montenegro aika helposti valitsee pelin avaamisessa sen pitkän pallon, niin ajateltiin tuolla, että tuosta muodosta me pystytään puolustamaan kaikista parhaiten. Ja sitten tiedettiin myös, että joudutaan tappelemaan aika paljon kakkospalloista, että niillä oli kuitenkin aika kookas joukkue ja taisi olla tosiaan 188 senttiä keskipituus siinä joukkueessa, että semmoista palloa ja semmoiseen kamppailuun joudutaan, niin tuommoisessa pelissä tärkeää sitten, että me ollaan miehitetty myös hyvin ne alueet, mihin ne kakkospallot ehkä tippuu, ja mun mielestä se hoidettiin hyvin. Ja sitten hyökkäyspelin osalta, niin meillä on edelleenkin pelaajat, niin siinä varsinkin kun ollaan päästy tai vastustajan niin kuin puolustus kolmannekselle päästy, niin siellä pelaajilla on niin kuin mahdollisuus niin kuin rotaatoida paljon ja etsiä niitä tyhjiä tiloja, ja toi antaa siihen mahdollisuuden ja myös sillä, että se on semmoinen kokonaisuus aina, että me joka peli niin kuin voidaan niin kuin pelikohtaisesti niin miettiä sitä, että mikä meidän paras puolustusmuoto on, mikä meidän paras hyökkäysmuoto on. Ja samalla pitää myös niin kuin osata ennakoida se, että mikä se pelin kuva tulee olemaan. Että kaikin puolin niin onnistuttiin niissä tavoitteissa, mitä laitettiin peliä, miten me haluttiin pelata, niin hyvin viime pelissä. Joo, ja se keskikasta ja pistiin hyökkääminen, se kombinaation pelaaminen, niin kuin taisin omassa raportissani todeta, niin se näytti ensin vähän semmoista päätä hakataan seinään. No sitten yhtäkkiä sieltä muljahti, se taisin mainita senkin, että se näytti vähän niin kuin se olisi teidän valmennuksen pelikirjasta tullut se maali. Niin, me ollaan harjoiteltu noita erilaisia rotaatioita, ja meidän pelin vahvuus on ollut se, että meidän pelaajat tunnistaa ne tilat ja muut vastustajan selustaa juoksemista, ne aika hyvin, että siinä pelin alussa tai pelin eka 20 minuuttia, niin siinä mun mielestä meillä oli kuitenkin aika hyviä aiheita, mutta niin kuin jalkapallossa, niin toi murtautuminen ja vastustajan puolustuslinjan puhkaiseminen ja maalintikotilanteiden luominen, se on kuitenkin vaikeinta tuossa pelissä, niin mulla itse asiassa se peli aikana oli aika luottavainen olo siihen, miten se peli lähti käyntiin, niin mä olin luottavainen, että jossain vaiheessa se aukeaa. Ja mikä oli myös tärkeää sen hyökkäyspelin osalta, niin mitä me ehkä siinä pelin aikana coachattiinkin jonkun verran, että se peli ei saa mennä semmoiseksi käsipalloksi, vaan siellä meillä on tehtävä niin kuin syvyysjuoksuja, vastustajan linja, puhkovia juoksuja, ja se oli yksi teemana myös, että välttämättä ei kannata aina ensimmäiseen liikkeeseen syöttää sitä palloa, vaan toiseen liikkeeseen. Ja semmoisia asioita tapahtui siellä, ja siellä tuli yllättävän paljon semmoisia, vaikka oltiinkin syvällä, niin se tarvitsee edelleen niitä syvyysjuoksuja, jotta me pystytään rikkoon niitä puolustuslinjaa. Ja vielä ottaen huomioon se, että Montenegro on kuitenkin, ne oli vähän, vaikka ne pelasi tietyllä systeemillä, ne on vähän miesorientoituneita. Eli silloin, kun miesorientoituneita, on tärkeää se, että me tehdään liikkeitä ja täytetään tilaa. Ja meillä on hyvät pelaajat, ja niitä jo tosiaan näitä murtautumismalleja me harjoitellaan, mutta semmoinen malli, mikä tuossa tuli, niin joo, ehkä se, että me ollaan saatu hyvin noin meidän laitatopparit tuossa nousemaan ja tukemaan hyökkäyksiä, niin se hyökkäys periaatteessa lähti siitä, kun Rikke Jensen löysi Teemu Pukit kymppialueelta. Pukki pääsi kääntymään Lodin kanssa. Me ollaan aika monta kombinaatiota Lod, Pukki, Lod nähty tässä vuosien varrella, niin se ei kenellekään tule yllätys. Mutta se on hyvä juttu, että ne löytää toisensa ja Jolle pääsi sitten nautiskelemaan ja puttaamaan tyhjiä. Että oli kyllä semmoinen maali, jota kehtaa televisiossa näyttää. Joo, sitä oli kiva katsoa.
No, huomenna vastassa Romania, jolla on ollut vaikea alku Nations Leagueassa, on hävinnyt viime viikolla sekä Romanialle että Montenegrolle. Mitä ajatuksia Romaniasta? Minkälainen ryhmä sieltä tulee vastaan? Joo, Romania on tällä hetkellä mielenkiintoinen, että tosiaan ne vaihtovalmentaja tuossa ennen maaliskuun harjoitusotteluita ja ne maaliskuun ottelut taisi tuottaa tasapeliä häviön ja nyt ne on aloittanut Nations Leaguean kahdella tappiolla, että selkeästi joukkue on niin kuin vielä, tai prosessi on vielä kesken siellä, että sitten pelissä näkyy semmoinen tavallaan, että se ei ole vielä yhtenäistä, ei puolustuspeli ei ole kovin yhtenäistä, että siellä tehdään asioita eri aikaa ja ei reagoida toisten liikkeisiin ja samaa hyökkäyspeli osalta, että se on niin kuin semmoista, siinä ei vielä selkeitä rakennetta näy, mutta meidän täytyy muistaa, että siellä on erittäin laadukkaita yksilöitä, joukkue täynnä, mutta että tällä hetkellä se ei vielä ole ehkä valmis sen valmentajan, mitä haluaa nähdä siinä, että ollaan totta kai hyvin valmistauduttu ennen ja nyt ollaan nähty ne molemmat pelit ja ne pelit on vähän ehkä voisi ajatella, että onko siellä pientä paniikkinappulaa jo painettu, koska tämä valmentaja on käyttänyt niissä kolmessa ensimmäisessä pelissä, mikä hänen alaisuudessaan pelattu, niin neljän puolustuslinjaa ja nyt Bosniaa vastaan, niin oli muuttanut yhtäkkiä kolmen puolustuslinjaa, että kolmen topparisysteemiksi ja se oli itse asiassa se systeemi, mitä ne käytti Bosniaa vastaan, niin oli aika identtinen siihen, mitä me käytettiin Bosniaa vastaan, mutta ei tiedä, että mikä se systeemi on, mutta oletettavasti kuitenkin, niin luullaan, että ne palaa siihen neljän puolustuslinjan systeemiin ja sitä myötä ollaan mietitty itsekin, että mikä se meidän formaatio on sitten puolustatteessa ja hyökätessä. Joo. No minkälaisen ottelun, kun olette valmistautuneet, mikä on ottelusuunnitelman ydin tällä kertaa? Mihin Palo-TV-katsojien kannattaa kiinnittää erityistä huomiota meidän pelaamisessa? No kun me saataisiin piettyä vielä tuommoinen vietyä kotipelin korkeata prässiä, saataisiin vietyä vieraskentälle, että kyllä meidän pitää, me ollaan oltu hyviä niissä näissä kahdessa ekapelissä, niin semmoinen luottavainen mieli, ja mä uskon, että pelaajakin uskaltaa useammin prässätä korkealta, olla puolustaa aktiivisesti eteenpäin, niin wingbackien kuin toppareidenkin osalta, mutta oletettavasti kuitenkin käy sillä, että kyllä me varmaan niin kuin puolustetaan omalla kenttäpuoliskolla pitempiä aikoja tässä pelissä kuin näissä kahdessa ensimmäisessä, mutta siinä taas on semmoinen juttu, että me ollaan sitä tehty aikaisemmin, se pitää tehdä niin kuin kurialaisesti edelleen ja sitten etsiä niitä, niin kuin ne paikat, milloin pystyy haavoittamaan vastustaja. Että kyllä me niin kuin tässä pelissä tai tulevassa pelissä, niin mä voisin kuvitella, että me voitaisiin olla aika vahvoja myös tilanteenvaihto pelaamisessa, että ne nostaa mielellään paljon pelaajia kerrallaan ylös ja ne ei ole ihan leijonia tulemaan alas sitten, kun ne menettää pallon. Että siinä on varmasti yksi semmoinen paikka, että jos ajatellaan, että tuossa aikaisemmin, miten Huhkajat on pelannut, niin EM-karsinnat aikana ja aikaisemmin, niin me oltiin aika hyvä tilanteenvaihtojoukkue ja tehtiin paljon maaleja tilanteenvaihdosta, mutta osaksi senkin vuoksi, että meidän peli on kehittynyt ja me pystytään puolustaa ylempää tällä hetkellä ja pystytään pitämään palloa enemmän, niin ne tilanteenvaihtomahdollisuudetkin totta kai määrällisesti vähenee yhtä peliä kohden, että se on selkeä asia, mutta tässä pelissä voisi olla taas semmoinen myös ne hetket silloin, kun me joudutaan puolustamaan vähän matalammalla, niin pitää muistaa, että siellä on isoja tiloja lähteä tilanteenvaihdossa. Joo. No tuo suunnanmuutos pelaaminen, niin minkälaisia ajatuksia, mihin se vie ajatukset sitten tämän avauskokoonpanon suhteen? Te Montenegroa vastaan vaihdotte periaatteessa, oliko 5 äijää avauskokoonpanoon. Mites tällä kertaa? Niin, taas ollaan mietitty niitä asioita, että mikä se on niin kuin tähän otteluun ne sopivat pelaajat. Ja meillä on se hyvä tilanne tässä, että meillä oli kutsuttuna tähän 4 otteluun, meillä oli 27 pelaaja, 24 kenttäpelaaja, 3 maalivahtia ja nyt valitettavasti Lassi Lappalainen ja Markus Fors joutui jäämään Suomeen, että meillä on edelleen 22 kenttäpelaajaa mukana ja muutama pelaajalla on rasitettu enemmän kuin muita, mutta että
mutta yleisesti ottaen niin meidän tilanne on oikein hyvä tällä hetkellä pelaajien osalta, ja mun mielestä se ei ole enää niin kuin olennaistakaan, että niin kuin nähtiin noissa peleissä, että meidän aika laaja hyvä materiaali on, että käytännössä kukaan vaan voi mennä kentälle, ja meidän pelitaso ei siitä muutu mihinkään, niin meillä on oikeasti hyvä tilanne tällä hetkellä sen osalta, ja sitä kokoonpanoa, niin sitä on niin kuin siinä mielessä niitä yksittäisiä pelaajia niin kuin turha miettiä. Joo. Kiitos Nure näistä sanoista ja onnea otteluun. Me täällä Pallo-TV:llä sovitellaan varmaan kakkosta kupongille, että siihen kattoon. Joo, ilman muuta se merkki pitää aina olla. Hyvä, kiitoksia vielä ja palaillaan. Kiitos, moi. Moro.